No niin, katsotaanpa ajokonemiehen silmin, miltä se näyttää. Eli tuossa on viimeinen kasa, minkä tein. Siinä on ensimmäinen nippu. Ja siellä on se yksi koivu alla. Vähän erillään. Sen takana toinen nippu. Ja molemmat on samalla kuormauslinjalla. Sitten seuraava kasaus. Kasat on tässä. Eli siinä on... Siinä taitaa olla 5 pölökkyä eka kasassa ja onko 4 taimmaisessa. Se voi näyttää, että ne on siinä vähän roiskimalla laitettu, mutta molemmat kasat on kuormattavissa. Ja sitten ensimmäiset kasat on täällä. Takimmaiset on pikkusen siellä ristissä. Mutta edelleenkin kuormattavissa. Ja nyt mitä tässä on käsitelty, 6 kappaletta kasoja, joissa on noin 5 pölökkyä per kasa, eli 30 pölökkyä. Ja yksi ainoa pölökky on, jota on kokonaisena siirretty. Kaikki muut on kaadettu suoraan kasaan. Ja saatu minimoitua sitä kasaustyötä. Eli tekniikan nimi on pitkää kuitua palstalle kasattuna. Ja on erittäin tehokas tekniikka. Olen tätä tehnyt joskus paljonkin. Ja pitkän aikavälin tilasto on karva auki 14 kiintoa päivässä. Maksimit on siellä vajaa 30 kiintoa päivässä. Ja tietysti mitä isompi on rungon tilavuus, sitä isompi on päivätuotos. Samaten mitä vähemmän on karsittavaa, sitä isompi on päivätuotos. Eli tämmöisessä hyvin karsiutuneessa männikössä litratilavuus joku 60 litraa, niin pitäisi päästä heittämällä sanotaan tuonne 16-17 kiintoa per päivä. Ja se edellyttää tietysti, että kaikki semmoinen sipsiminen, täsmiminen, ylilaadun tekeminen, turhan kävely eliminoidaan tästä hakkuutekniikasta pois, jotta saadaan mahdollisimman paljon laatuvaatimusten mukaista tavaraa pinoon sillä tavalla, että se on myös ajettavissa. Eli sitä ajokonemiestä pitää koko ajan ajatella. Täällä ei ole kasoja poikittain, kasoja ei ole uralla, vaan kaikki kasat on nähtävissä. Ja kun konemies ymmärtää sen kourasuperiaatteen, että jälkimmäinen nippu otetaan päästä ja lähempänä ajouraa oleva nippu otetaan keskeltä, niin silloin sinne ei jää sinne kourasukasoihin pyörimään semmoisia yksittäin poimittavia runkoja, vaan kaikki tulee aina kerralla mukaan. Ja koneessa on sermi sitä varten, että ne niput saa tasattua sitä sermiä vasten, jolloin tien varressa pinot on suurin piirtein pinon näköisiä.
Mutta semmoinen ajatus, että kaikkien yksittäisten pölökkyjen pitäisi olla tasaan toista laitaa siinä pinossa, niin semmoista tekniikkaa tai ajatusta ei enää tänä päivänä ole olemassa, vaan se pinon laita voi elää. Tiedän, että paljon on jäänyt sanomatta. Laittakaa palautetta, kommenttia. Tehdään ehkä yksi pätkä jossain vaiheessa, jossa sitten voidaan käydä läpi näitä kommentteja tai jos on tullut kysyttävä tai joku asia jäänyt epäselväksi. Mutta ne isot jutut vielä kertauksena, eli pitkää kuitua, siirtelykaatotekniikkaa hyväksi käyttäen, kaadetaan suoraan kasoihin, nippukarsinta, karsitaan useita runkoja yhtä aikaa, menopaluuhakkuu, eli tehdään kerralla valaamista, sisältää alapuolisen karsinnan ja katkonnan, jolloin säästetään se rungon edestakainen kävely ja päästään aina kaatamaan seuraavia puita. Vältetään ylilaadun tekemistä. Sellupuussa ei tarvitse päitte olla suorat. Ei turhaa karsimista. Ei turhaa pinojen tai näiden kourasukasojen siistimistä oksista tai pölökkyjen asettelemista viivasuoraan tai päitten tasaamista. Ne kyllä hoituu koneella. Eli semmoinen iso tavoite, kun meillä Suomessa on paljon muutenkin hoitorästejä, niin tavaraa vaan nippuun. Huomioiden tietysti teollisuuden mitta- ja laatuvaatimus. Eli kauppa pitää olla tehtynä ensin. Mutta. Työn iloa kaikille. Minulle tuli pikkusen lämmin tässä. Mut saatiin jo ihan kivan näköinen mehtä. Raivattiin tuossa alikasvuskin pois. Ja ennen kaikkea mehtä tuli kuntoon. Isäntä saa tästä rahaa, teollisuus puuta, kansantalous voi hyvin ja ehkä kuntokin paranee. Se on moro.